Ja nyt pyydän Juhani Paajasta nostamaan sieltä yhden arvan, joka on se päävoitto, joka on, se katsotaan vasta viimeisenä, mutta hän nostaa sen nyt. Ja se on se kannu. Ja se on joku sinipilkullinen. Se katsotaan viimeisenä, kannu ja kirja menee sinne. Ja sitten 3 kappaletta uusinta vuosikirjaa ja niistä ensimmäinen. Ja sieltä tulee tällainen liila. Sä voit ottaa sieltä 2 valmiiksi sinne. Ja nyt tarkkana, ja tämä on sarja K-Ninkun Kiva ilta 96. Kenellä on? 9 siellä, tuolla. Täällä on K96 ja sitten on nostettu 2 vihreätä raitaa. Mikähän kirjaan täällä on? Minä en vielä tiedä, mutta te tiedätte. 2 parillista numeroa. 24. Siellä aika hyvät tuuletukset, ihan kesän parhaasta päästä. Minne menee kannu? Varistoon kannu ja kirja. Onneksi olkoon. Kiitos Juhani. Kiitos kaikille, jotka olitte mukana ja laulut jatkuvat. On ilta, tähdet syttyy loistamaan. Vesi musta, laitureihin loiskua. Taas varto, satamassa kulkija, yön riemut ottaa, poika ottaja. Tule myötä, tähdet syttyy tuikkimaan. Tule myötä, soitto herää kauhaan. Raikuu,